olet kehunut loistavaksi toisen tamperelaisen runoilijan, eli Juice Leskisen riimityksiä, varsinkin näitä Räkä- ja Roiskis-kirjoja, joissa sen nimiset pojat seikkailevat. Mistä sinä pidät Juicen teksteissä? Siitä, että ne sen tekstit on niin helposti ymmärrettäviä ja sellaisia mukavaa luettavaa ja hauskoja juttuja, varsinkin noissa Räkä- ja Roiskis-kirjoissa, että on lukenut ne kaikki. Joo. Eli niissä on tällaisia loruja. Joo. Ja sitten välissä jotain normaalia tarinointia. Mut meillä on itse asiassa sulle pieni pikkujoululahja. Tervetuloa Rhymesin kollega, legendaarinen Juice Leskinen. Suuri ilo ja kunnia. Kiitoksia. Tervetuloa Juice Leskinen. Miltä tuntuu kuulla, kun 15-vuotias räppäri ihailee tekstejäsi? Tutulta. Tätä tapahtuu ihan koko ajan vai? No ei tämän koko aikaa tapahdu, mutta aika usein. Ei se kovinkaan tavatonta ole. Tietysti otan sen kiitollisena vastaan, koska se käsittääkseni antaa ymmärtää, että niitä on kuunneltu. Sehän on puolet siitä iästä, mitä mun ensimmäinen levy on. Aivan oikein. Marilynin ilmestymisestäkin on kohta jo 30 vuotta. Ensimmäistä levystä on tasan 30 niin vuotta näin päivinä. Kyllä. Todennäköisesti hänetkin on saatu alkuun mun tekemien biisien tahdittamana. Kyllä. Ilmeisesti kuuntelemalla joko Heinolassa Jyrää teosta tai Panomiestä. No tuskin nyt sentään. Mä luulen, että Jeesus pelastaa olla hempänä. Sinun vaikutuksesi suomalaiseen rocklyriikkaan on aika kiistaton. Mitä sinä ajattelet sitten räpistä? Minä pidän siitä. Olen minä itsekin tehnyt sellaista. Tosin... Ihan totta. Älkääpäs hymyilkää siellä. Joo, siis mä oon perehtynyt näin suomalaisittain Raptoriin aikoinaan ja Palefaceen myöhemmin. Ja olen tehnyt itsekin, mutta hänestä en tiennyt muuta kuin, että hän on olemassa. Koetko sä Rhymesi, että te teette samaa työtä? Kyllä mä oikeastaan koen. Molemmat kirjoittaa, kyllä se varmaan aika lailla samanlaista on loppupeleissä. Vaikka vähän eri musiikkigenre. Onko jotain, jota sä haluaisit kysyä tältä vanhemmalta maestrolta? Joo, no mä voisin oikeastaan kysyä sellaista, että kun mä itsekin olen nuori kaveri ja tolleen, niin minkä ikäisenä sä kirjoitit ekat lyriikkas ja tekstis? Koska sä tunsit, että sun olisi vielä ruveta kirjoittamaan. No mä vastaan hetken päästä, mutta kun sä itsekin oot nuori kaveri. No en mä menisi, että kun mä itse olen nuori kaveri. No sä olet, mä en ole. Sä oot nuori kasvu. Vaikka sun ikäs numerot käännettäisiin toisinpäin, niin se olisi nuorempi kuin minä. Joo, mä kirjoittelin ihan siis 11-12-vuotiaasta alkaen, mutta en mä silloin vielä osannut mitään. Siinä joskus 5, 6, 17 ikäisenä mä aloin oppia jotain. Ja nyt mä oon 53 ja jonakin päivänä mä opin. Mikä olisi sun neuvosi Rhymesille niin kuin tähteiden ja naisten varalle? En mä tiedä. En mä oo mikään neuvomaan ketään. Käytä kondomia, älä saa sukupuolitautia, äläkä ainakaan levitä sitä edelleen. Viisaita sanoja, viisaita sanoja. Lyhyesti vielä maanantaina sinulla on Mikko Alatalon kanssa yhteinen kirkkokonsertti. Tässä on kaksi hämmästyttävää seikkaa. Ensinnäkin siis, siitäkin on kohta 30 vuotta, kun teitte Mikon kanssa edellisen levy, ja nyt ensi vuoden puolella tulee uusi levy. Mikä teitä nyt jälleen ajoi yhteen, ja miksi nimenomaan kirkkoon? Meitä ei jälleen ajanut yhteen mikään. Mehän tapasimme runsaat 30 vuotta sitten, ja nyt me sitten menemme alttarille. Hei, tää on Aamulehden otsikko. Ja me on tehty yhteistyötä pitkin matkaa. Tosin aika lailla sillä niin kuin satunnaisesti ja erillään toisistamme suurimman osa aikaa, koska hänellä on nämä omat kiemuransa ja mulla taas omani. Ja nyt hänellä on vielä tämä senaattorin tehtävä.
Mitä siitä ajattelet? Mä ajattelen niin, että kun hän on semmoinen aikaansaapa toimelias mies, hän on aivan väärässä paikassa. Eduskuntaan olisin sopinut paremmin minä, joka olen äärimmäisen laiska. Mutta emme kyllä menisi. Ja varsinkin eduskunnan karaokekerho. Nyt kun meille ehdotettiin, tai mulle, ehdotettiin, että mä tekisin tämmöisen joululaulukonsertin. Hyvänen aika. Sitten mä soitin Kankaan päälle, sitten mä soitin Humalamäelle, sitten mä soitin Pellisen Katille. Ja sitten Alatalo ilmoittaa, että saanko mäkin tulla. Mä tuun vaan. Sitten mennään sinne laulaa hartaita joululauluja. Se on tavallaan niin kuin uusi aluevaltaus. No, näin voisi sanoa, tietääkseni et ole ennen esiintynyt kirkossa. Ja... Niin sanotaan, että Aleksanterin kirkossa minä en ole esiintynyt ennen. No en mä oikeastaan esiintynyt muutenkaan, mutta kyllä mä oon kirkossa laulanut. Kiitoksia runsaasti, hyvät ihmiset, kahden sukupolven kalevalaiset runonlaulajat, Juise Leskinen ja Raimsi. Kiitos. Nuori mies on, että hänellä on ollut hyvä tilaisuus treenailla kaikkia. Niin. Mutta mä haluaisin kiittää sua siitä yhdestä sun kappalasta, mitä mä oon paljon laulunut karaokeissa, tietysti. Tämä 15 yö. Aha, joo. Onks säkin laulunut sitä? Oon, tytöt on aika paljon mukaan sitä laulunut. Puhki. Niin, siis säkin oot laulunut vai? Karaokeissa. En karaokeissa. Näin, mutta sä oot laulunut sitä muuta. Mutta mistä se oikein kertoo, kun siitä on vähän kahta puhetta, että ihmiset ei oikein ymmärrä, mistä se kertoo. Miettikääpä sitä. Saatko sitä miettiä? Saa. Ei sulta tule mitään semmoista valarsella. Mä en ole Luther, mitä se on. Mm. No, ei se mitään. Mutta nähdään sitten, että se olisiko kiva, kun pääsit käymään. Okei. Okay. Nähdään miettiä. Vaikka karaokeissa joskus. Vaikka vaan. Sä voit mennä tuonne maskin, nyt tytöt antaa sulle siellä kahvia ja pullaa.